Se olisi päivää. Siinä on Jonssoni Evikka. Evinrude, sininen. 40. Tuli tähän vähän niin kuin työpalkkoina tavallaan. Oli elinten luovuttajana ja sitten rupesin sitä ropaan siinä ja tutkiin, niin tästähän voisi saada ihan soivan peli. Tästä otettiin startti toiseen koneeseen ja loppu jäi sitten tähän. Ja toi oli vettä päässyt sinne starttiin ja kun se starttihan on niin, että hiilet on siellä alapäässä, niin siitä oli hiilet mennyt. Se pyöri kyllä, mutta sieltä oli yksi hiili aivan paskana ja sontaa täynnä. Ja se oli joku 80-luvun 60. Sama kone periaatteessa kuin tämä. Pieniä muodonmuutoksia tapahtunut, mutta joo, erilainen riki siinä on ja perä on eri, mutta muutenhan kone on, lohko on oikeastaan sama. Ollut hyvin kauan näissä. Pyörittelin tätä tässä ja totesin, että joo, tästähän saa koneen. Niin tehdään tästä jollekin moottori. Että jos jollain on tarvetta 40 VRO-koneelle, niin tässä olisi tulossa tämmönen. Minä katon sen kuntoon ja huollan ja toki se voi hakea tämmöisenäkin, kun mä lyön siihen startin, niin koppa puuttuu. Voin semmosen etsiä siihen jostain. Ja voi olla, että kaukkarikin löytyy jonkun näköinen. Ehkä, en tiedä. Mutta kumminkin. Tämmönen olisi tässä. Ja katsotaan siitä noi kaasareiden synkkaukset, vivuston merkit, mistä käännellään mitäkin. En rupea tätä sen enempää säätämään, mutta kerron teille, mitenkä ne menee. Ja vaihdetaan siihen starttiin hiilet, niin näette senkin, kuinka se tehdään. Oon kai joskus semmosen ehkä näyttänyt, en muista. Niitä on muutama video tullut tehty. Ja sitten siihen Pellan 551, niin jotenkin hämärä muistikuva on nyt, kun siellä on tullut kommentteja, että niissä on ollut jotain. En muista tarkemmin, mutta jotain semmoista mielikuvaa on. Mutta jos vene on oikeasti tehtaalta lähteissään tommonen, ja niitä on hurumykket vaikka kuinka monta, niin miten helvetissä ne on päästetty liikenteeseen? Koska toihan on oikeasti vähän vaarallinen laite. En tiedä, onko näin. Siis vaarallinen siinä mielessä, että jossain sopivassa kohtaa se voi mennä kyljellä ja siellä jengi lentää siellä sisällä ties mihin suuntaan. Esimerkiksi isoon myötäaallokkoon ajettaessa sopivalla vauhdilla, jos se tasaisellakin tekee ton, niin miettikää mitä se tekee, kun on hyvä myötäaallokko. Kun se lähtee surffaansa, niin sehän broutsaa, eli kallistuu sille toiselle kyljelle ja kieppaa, se menee äkkiä katolleen koko laite. En nyt pelottele ketään, mutta niitä vahinkoja sattuu. Kaikenlaisia. Ja sitten jos se käyttäytyy tollain epämääräisesti se vene, niin ei ole hyvä asia se. Ja Vevorin jääkaapista, joo, pelaa ihan perkeleen hyvin. Ja vaikka mä olisin maksanutkin siitä, niin se pelaa silti ihan hyvin. Siinä mitään vikaa. Mä voin pistää siihen kädikuulerin tarre ja sanoa, että ostin sen Marine-kaupasta, maksoi 790, niin kukaan ei siellä huutele mitään. Edelleen YouTube on mainosrahoitteinen alusta ja näistä on ihan kiva saada joku korvaus näistä videoista, kun näitä tekee. Tähän kuluu aika paljon aikaa. Ja kun mä lähden ajelemaan tuollaisella veneellä tonne ja teen kaikkea, niin siinä menee aikaa ja polttoainetta ja tupakkia ja joskus jotain mehua ja kaikenlaista. Mutta se siitä. Katsotaan äkkiä tästä vaan nämä merkit, mitenkä ne pitää olla ja mikä ruuvi menee mihinkäkin ja tekee mitäkin. En rupea sen enempää säätään. Sytkä säädetään täältä päältä. Tuossa kohtaa on tommonen nuoli ja täällä on asteikko täällä vauhtipyörällä. Se on ykkössylinteriin ylempään. Sytkälampulla katsotaan tulpat pois vapaalle. Tyhjäkäyntiasentoon kaikki. Katsotaan tyhjäkäynnin sytytysennakko. Mä sanoisin, että näissä vanhoissa koneissa plus miinus 4, niin ollaan sieltä löytyy. Ja näissä säädetään Jonssoni Evikoissa
on se 20, 30, tämmönen 50, niin se säädetään sytytyksellä se tyhjäkäynti. Ei millään kaasarin ei käännellä kaasuja päälle sieltä. Ei. Läpät kiinni. Kerron kohta lisää. Siirretään kamera tälle alueelle. Noin. Tänään tehdään tällainen vauhdissa. Ei jaksa leikkoa koko aika kaikkea. Täällä on muutama merkki, mitkä pitää huomioida. Tuossa on nuolet. Akseli pitää olla nuolien välissä. Niin tämä vivusto on silloin oikeassa kohtaa, että siellä kaikki toimii oikeassa järjestyksessä ja oikeaan aikaan. Tuolla ruuvilla säädetään sytkä, alapää, eli tyhjäkäynti. Noin. Se pyöritellään tuosta kohdalleen. Ja jos ei osu, niin tarvii sitten tällä tangolla tehdä se hienosäätö täältä. Tosta irti ja pyöritetään tuota kuulaa, että se on oikeassa kohtaa. Jos kukaan ei ole mihinkään koskenut, niin nämä menee ihan tosta noin paikalleen. Mutta jos näitä tankoja on menty veivaan, niin sitten ne ei välttämättä osu. Sitten niitä joutuu vähän hakemaan. Mutta näin se menee, ja muistakaa kaapelit irti kun säädetään. Siis kaasukaapeli irti kun näitä ruvetaan säätämään. Tämä on todella jäykkä kun tämä on seissyt tuo. Tarvii avata toi ja putsata noin ja laittaa uudet vaseliinit sinne. Se sytkälevy on tosi tahmea. Ja sitten siirrytään tästä. Tämä liikuttaa nyt sytkälevyä. Ja tämä liikuttaa täällä nyt samalla sitten kaasuluistia, tämmöistä muovipalikkaa täällä. Ja se painelee sitten taas kaasuläppiä. Ja tämä sama oikeasti koskee tämä rullahomma myös niitä 20, missä on se systeemi on tuolla. Siinä on ihan samalla lailla tämä rulla ei saa osua tähän luistiin, kun ollaan tyhjäkäyntiasennossa. Muuten se kone ei käy kunnolla. Eli täällä tämän pitää pyöriä vapaasti, kun kaasu on tyhjäkäynnillä. Ja kaasarit synkataan seuraavasti. Otamme ton luistirullan säädön tuolta auki. Noin. Ettei se osu mihinkään. Noin. Nyt se on varmasti väliä, kun siihen menee ruuvarit on. Sitten avaamme tämän ruuvin täältä. Näin. Niin nyt on yläkaasuläppä vapautettu tästä alakaasusta ja vivustosta. Näin. Se liikkuu. Läpän akseli on tossa noin. Niin se noin, ja sitten katsotaan, että toi toinenkin läppä on kiinni ja että se ei nojaa tonne. Ja sitten ruuvi kiinni. Näin synkattiin kaasarit. Sitten täällä on viiva. Niin tällä tangolla hienosäädetään, kun nämä on täällä kohdallaan, että ton akselin keskikohta osuu tuohon viivaan, mikä on tuossa. Ja sitten täältä tätä rullaa liikuttamalla saadaan tää semmoiseksi kuin sen kuuluu olla. Eli ihan pieni väli sinne, että se ei vaan osu siihen. Että se varmasti ne läpät menee kiinni, kun pistetään kahvasta tyhjäkäynnillä. Läpät pitää mennä kiinni. Ja kun se sytkä nyt säädetään täältä sinne nollaan plus miinus 4 astetta, koska se käy hyvin, se kone. Ja kaasarin säädöt, vaikka nyt 2 kierrosta, 2,5 kierrosta tässä koneessa. Se tarvii hakea, mutta koittakaa lähdette kakkosella. Sieltä se löytyy. Ja kone kuumaksi, siis käyntilämpöiseksi. Ja moottori vedessä. Sillain, että voi pistää vaihteen päälle ja todeta, kun se on säädetty, että se jaksaa käydä tyhjäkäyntiä vaihde päällä. Periaatteessa kierrosten ei pitäisi muuttua oikeastaan ollenkaan, kun sä pistät vaihteen päälle. Kun se on hyvin säädöissään se kone ja kunnossa, niin se jaksaa käydä tyhjäkäynnillä niin, että siellä ei tapahdu oikeastaan kierroksissa mitään. Ihan pieni heitto, joo, mutta sillain sen pitää toimia, ettei se rupea takeltelemaan, kun sä laitat vaihteen päälle. Niin sitä säädetään sitten sytytyksellä ja seoksella, että se jaksaa käydä vaihde päällä. Näin se menee. Ja tosta tosiaan säädettiin se
alapää sytkästä. Ja sen pitää, kun vaihde pistetään vapaalle, niin topata tänne. Että se on aina sama. Se kaapeli säädetään niin, että se vetäsee sen tänne varmasti tänne toppariin. Täällä on toinen säätöruuvi. Se toppaa tonne sitten. Eli kun me ruvetaan kaasuttaan noin, niin yläpään kaasuvipu, se ei saa mennä tuolla luistissa ylitte, niin se topataan tällä. Ettei se mene yli. Ja noista näkee, että kaasuläpät on kokonaan auki, kun toi sileä osa on tällainen vaakasuorassa. Näin. Ja yläpään säätö, tässä ei ole ruuvia. En tiedä mihin on kadannut, se ei kaikissa koneissa edes ole sitä, vaan se oletetaan, että kun täällä on vivusto kohdallaan, niin siellä on nyt se 19. Mutta joo. Se katsotaan myös kaasu täysille. Näin. Kaasu tänne asentoon. Tulpa pois ja startataan ja katsotaan tuolta täydellä kaasulla mihinkä se tulee. Tässä koneessa 40 19. Se katsotaan sillain se vivusto. Ja tuossa on sähköryyppy, jos ette tiennyt. Eli primeri. Sähkömagneettinen injektioruisku. Näin suomeksi kun oikein käännetään se. Eli kun virta on päällä ja painat avainta, niin tämä pruittaa bensaa täältä letkuista suoraan tonne imusarjaan. 1, 2, 6 kertaa riippuen koneesta. Se on hänen ryyppynsä. Käyttäkää sitä pikku käsikaasu ja painatte ennen kuin starttaatte niin muutaman kerran, kun se on pumpattu se linja täyteen, että siellä on polttoainetta. Se vaatii myös sen polttoaineen paineen tonne, että se toimii. Sillain se pelaa. Tarvii katsoa, miksei sieltä tuolla säätöruupia. Nyt huomasin semmoisen. Ei ole ihan ensimmäinen ja niissä ei kaikissa sitä ole edes. Luotetaan tähän vivustoon, että se on siinä. Kyllä, kyllä. Se on sellainen peli. Katsotaan se starttimoottori seuraavaksi ja näillä säädöillä nyt, kun se pistetään tuosta nyt bensiiniä, niin sen pitäisi lähteä käymään ja käydä. Siinähän meillä on nyt starttimoottori. Ja siis kyseisen Johnsonin Evinrude 4050 heppasen startti. Käännetään toisinpäin. Ollaan tässä terassin pöydällä. Niin on niin hieno ilma, että täällä on mukava olla ulkona. Niin kuin nyt kuvasta näkyy, niin yksi hiili on hävinnyt kokonaan ja loput on vähän tämmösiä. Tää oli tämmönen. Tämä oli saanut vettä ja vanha kone tietysti kans vähän tämäkin, niin oli mennyt tämmöiseksi. Ja näihin saa hiilisarjoja ihan tällainen, että siellä tulee ihan kaikki. Maksaa jonkun 30. Danmark. Hiilisarja. 1407114 United Technology. Tai joku semmonen. Ja siellä on kaikki eristeet, jouset, hiilet, mutterit, kaikki. Kaikki tulee mukana uutta. Elikkä starttihan ei ole menetetty silloin, kun sieltä on hiilet mennyt. Ei alkuunsakaan. Nehän pystyy sinne vaikka itse viilaan. Toi laakeri, siitä en nyt tiedä missä kunnossa on. Täytyy sitä vähän tutkia. Tää on vaan paskanen näköjään, ei muuta. Putsataan tää. Siis sehän on ihan tommonen messinkiholkki toi laakeri tuolla. Ja yksi asia, mikä multa nyt unohtui, mikä mun piti ottaa tähän mukaan heti. 2 voiveista, kun ollaan tällainen kenttäolosuhteessa, jossa ei ole kaikkia työkaluja, niin tämähän tulee tänne näin. Tänne pohjaan. Niin hiilet on tällainen tässä näin tänne jousitettu, niin nehän ne ei pysy siellä. Nehän jouset pomppaa ne pihalla.
niin pistää 2 voiveista tai 2 jotain lisua, mikä kestää pitää noin jouset tuolla. Näin, pitää niillä sitä näin ja sitten pudottaa ton startin siihen päälle. Tämä on ehkä helpoin startti kasata kyllä, mikä on. Ei ole oikeasti hankala. Ja hiilet menee niin, että joka toiseen menee niin kuin nämä, mikä tulee tältä rungolta. Ja tuolta plussalta tulee noin toiset. Kunhan ne on niin se toimii. Ja tuolla ei ole mitään ihmeellistä. Näyttää ihan ehjältä. Se pyöri kyllä, mutta kun hiilet oli tämmösiä, niin se pyöri sellainen mou. Kyllä se just ehkä jakso lähteä käymään, mutta niin. Tämmönen operaatio. Otetaan siitä nyt sitten, ja mulla on tässä tuumasiakin nytten, kuulkaas. Olisikohan tommonen kuin 9/32? Ei. Pykälää isompi. 5/16 osa tuumaa. Joo. Se on semmonen. Otetaan ne noin irti. Oho! Sehän. Onhan se mulla se kameran valotusautomatiikka päällä toivottavasti, että muuten ne menee kuva vähän erikoiseksi. Noin. Ja jos olette epävarma, niin vaihtakaa aina yksi osa kerrallaan, taikka tässä nyt nämä parit. Ja sitten noi toiset, mutta tässäkin toi kaapeli menee tän alta, niin ottakaa valokuvia, jos tuntuu siltä, että on epävarmuutta. Ei ole mitään kauhean hankalaa tämä homma. Noin, se lähtee toi koko palikka sieltä nyt irti, niin senkin voi putsata jos haluaa. Ei tää nyt oo edes paskanen, vähän pölyinen. Näähän nyt ei, no voi ne nyt väärinkin sinne laittaa, ei siinä voi niinkin käydä, mutta katsotaan ylettyykö toi normihylsy tohon. Tarviiko siihen pisempi olla? Kato, ylettyy se. Ja se oli semmonen kuin 7/16 osa tuumaa. No hienoa, tehdään amerikkalaisia vehkeitä, niin tuumaset työkalutkin. Käy niihin millisekin näihin. On varmaan 11 toi. Veikkaisin. En muista. On näiden kanssa pelattu aika paljon, mutta en silti muista. Jaha. Totta kai se on niin kireellä, että tarvii pidellä sitä. Mulla ei ole tässä nyt edes tonkeja eikä mitään mitä pidellä. Minäpäs haen semmoset, niin mä saan tän irti. Aina puuttuu jotain. Kylläpäs se nyt taas tuulee. Välillä on niin mukava keli. Sitten se rupee puhaltaa niin peijooni paljon, että mä nyt teen taas sillain, ettei näe mitään ja siellä joku taas näkee siitäkin vaivaa. Ihan sama. Ei pysty aina kaikkea miellyttämään. Eikä edes joka kerta. Yritetään saada se. Ei pysy mun pihikkiin. On niin pieni toi. Sehän on tommonen suojamuovin pala nyt, mikä on tossa vähän tiellä. Otetaan se pois, kun tuolla on uusi siihen semmonen. Painetaan se pihalle sieltä nyt. Ja nyt kiinni tosta. Nyt se lähtee. Jestas, meillä lähtee kohta kaikki lentoon täällä. Noin. Ei tästä nyt tuu mitään. No niin, tää paperi tässä nyt ihan tyhmä. Tää ei pysy tässä ollenkaan. Noin. Se tulee nyt pois sieltä.
Noin. Tätä voi sitten vähän sontaa täältä putsailla. En tiedä, onkohan mulla tuossa greeneriä mitään. Isommat pölyt sieltä nyt pois. Moska pyörimästä. Semmonen kaikki irto kakka pois vaan täältä, niin se ei siellä sitten pyöri. Sinne on osat vaihdettu, että se toimiskin. Noin. Eipä tossa mitään ihmeellistä. Vähän paskanen. Ei tää ois hapettunut pahemmin mitenkään. Noin. Sitten toi pussukka auki. Ja nää tilasin kuulkaa semmonen kun tommonen. Auton.fi autosähkötalo. Ihan sen verran nyt mainos. Sieltä löytyy. Mä koittelen aina kaikkia firmoja, että jos Suomesta löytyy, niin otan aina kotimaista, kun tokihan niitä voi ulkomailta ottaa, saa halvemmallakin, mutta jos nää haluaa niinku tälle kesälle kuntoon, niin suosikaa. Tulee vähän nopeammin, kun ne on täällä kotimaassa nämä tavarat, niin jumalautsi! Tämähän nyt on. Tarviiko mun siirtyä sisätiloihin, kun käy tänne myrsky? Myrsky repi puita taivassalamoin. Ei kun kuinka se meni. Toi varmaan tulisi noin tonne. Ja tulisikin. Noin. Ja sitten, oliko siellä uutta mutteria? Sitä ei ollut. Ai saatana. No ei se mitään. Eristerengas ja toi mutteri sitten. Toivottavasti me nyt saadaan tää meneen. Tää vähän on ottanut itteensä, mutta mulla ei nyt siihen ole uutta ruuvia. Takamutteria siis. Katsotaan tosta toi alku, jos se lähtis meneen. Niin menee se. Oho. Lipes. No sehän nyt on. Kyllä me tästä saadaan vielä kalu. Vähän se on nyt kireä se kierre, mutta en mä sille nyt voi mitään. Mä en nyt siihen lähde etsiin uusia muttereita mistään. Se mennään nyt tällä. Noin. Saisinko tosta pidettyä? En. Saisinko tosta? En. En saa mistään pidettyä nyt sitä. Vähän on oikeasti nyt taas hankala. Ärsyttävä. No, minä tappelen sen sinne sitten kuvan ulkopuolella. Ja toi tulee tonne noin päin. Toi hiili tulee tohon pesään. Oho. Toi kuuluu noin päin. Toi tulee tohon reikään. Voi että kun on nyt kankeet. Noin. Ja toi tulee tonne. Siksi kasaan sen nyt, koska se tulee tonne ton ruuvin alle. Elikkä näitten alle. Katsoo, että nämä on suurin piirtein puhtaat. On ne. Että siellä on kontakti kunnossa. Ja täältä hiilet. Ja niin päin, että toi liitososa on niin kuin tuolla hiilessä tuo ylhäällä. Ja toi
noin päin toi piuha. Noin. Se tulisi sinne. Lähdes nyt menee sinne sitten noin. Ja sitten se toinen. Jouset laitetaan sitten kohta. Sama juttu. Menikö toi toinen hiili meni muuten tonne väärinpäin. No ei se väliä, kun ne laitetaan ne joka tapauksessa vielä uudestaan. Noin päin, että se johdin on tuossa yläreunassaan. Tämmöstä tää startin korjaaminen tai hiilten vaihto. Ei tässä nyt paljon korjata. Vaihdetaan osia. Sehän tulee nyt se uusi laki, vai tuliko se jo voimaan, että kaikessa elektroniikassa ja kaikissa, että niitä pitää pystyä korjaamaan. Halutaan päästä pois kertakäyttökulttuurista, mikä on ollut valloilla jo pitkään. Ja sehän tietää meille lisää hommia. Ruvetaan taas palaan siihen vanhaan, että korjataan niitä eikä aina osteta uutta. Se on hyvä se. Se on mun mielestä paljon tärkeämpää kuin se, että huudetaan, että millä autolla ajaa, että bensalla vai sähköllä vai. Vaan että tää kulutushysteria saadaan kuriin ja koitetaan pärjätä sillä vanhalla ja korjataan se. Jos ei siinä jotain käsittämätöntä vikaa ole tai se on jotain muutenkin muuten. Näin. Sitten nämä tänne. Ja otetaan ne veitset. Mä ensin kiristän ton, niin katsotaan, laitetaan toi. Mä katon, että toi on vaan puhdas ja lyödään se sitten nippuun. Nyt ne on siellä ja vähän brake cleaneriäkin näytetty silleen, että se on puhdas ja taikkapöly, paskat, roskat pois. Rasvat, sonnat, mitä siellä nyt sitten on. Sormet on aivan mustat aina kun näitten kanssa touhua. Näin, ja kun puhuin niistä ruokailun välineistä, tässä on 2 veistä. Ja tässä on nyt vaan sellainen ongelma, että mä en muista mihin asentoon tän voi pistää 2 eri asentoon siis tämän pohjan. Enkä nyt kuollaksenikaan muista, kun pitäisi kävellä tonne, mutta mä yritän, se tulee näin. Niin silloin, voi, tulikohan se nyt, se tulee tonne puolelle toi. Kyllä kai se niin oli. Pistetään se niin, minä käännän ja puran sitten, jos ei me oikein. Niin mitäs näillä veitsillä nyt? Kattokaas kun tämmönen juttu, että nää haluaa pois täältä, kun täällä on nää jouset. Tiedättekös? Nää kimpee itteen, kampee täältä pois. Täältä koloistaan. Noin pistetään eka ja katsotaan, että ne liikkuu, kun siellähän on toi suojus tuossa johtimessa, niin se vähän on tommonen kankea. Katsotaan, että ne kaikki nyt liikkuu siellä hyvin. Nehän voi yksitellenkin katsoa, mutta ette näe nyt just yhtään mitään, kun mulla on nyrkit täällä edessä. Noin. Ja nyt laitamme tänne veitsen. Näin. Ja tänne toiselle puolelle toisen. Tähän on semmonen haarukka, semmonen työkalukin oikein olemassa. Mikä pitää nämä. Elikkä siinä on semmonen, se tulee tähän kuppiin, painetaan sillä lailla, että nämä pysyy täällä. Ja tää riittää ihan kun meillä on tämmöiset veitset tässä välissä. Tämmöiset litteet metallit. Näin. Ja katsomme pultinreijät oikeaan kohtaan tohon. Ja pistämme tämän tänne. Kattokaa nyt. Tässä olikin toi. Just niin. No mä pistän sen. Tulee toi kiinnitysrauta tuolta ylittä, en muistanutkaan. Hittolainen. Tarvis toi toinen. Tää tarvitsisi saada nyt ihan toisinpäin tää systeemi mun laitettua. Pistetään uusiksi. Mun on pakko tehdä se näin, en muistanut. Mutta ton kipon voi kääntää kyllä, vaikka siellä on toi ohjurikolo, niin sen voi kääntää tän. Olen sen tehnyt monesti. Tuo on tommonen semmonen juttukolo tuo.
No, katsotaan sitä kohta. Tää nyt menee taas ihan säätämiseksi tää mun touhu. Noin. Nää on siis ilman näitä jotain tämmösiä pliuskoja, niin tää on ihan mahdoton laittaa tänne. Ei semmoista jonglööriä olekaan, joka sinne laittaa ilman. Noin. Josko me nyt päästäis laittaa se paikalleen. Noin. Nyt pistetään se tonne päin. Niin. Noin. Se ei tuu tohon nyt haitolle. Näin. Ja nämä täältä pois. Se oli näin helppoa, vaikka se näytti ihan helvetin hankalalta tää touhu, mutta tällainen se menee. Ja sit pultikki. Tää on niin oikeesti helpoin startti kasata näistä. Jos ne on täällä kyljessä ne hiilet, niin nehän saa sillain naksautettua tavallaan niin kuin, että ne olisi niin kuin lukossa. Mene nyt sinne pulttinne kohdalleen taas, niin kun se nyt halus nyt kääntyä sen verran, että ne osu. Mene nyt sinne. Tossa. Noin. Niin niissä on omat haasteensa oikeasti niissä, kun ne kyljestä tulee tohon ne hiilet. Tällainen tää kasaantuu. Katsotaan sitten toimiiko se. Mä lyön sen tonne koneeseen ja sen sellaista. Mikähän nää oli tuumasista? Olisiko se toi 1132? Ei. Ei, se ei ollut se. Se on tämmönen kuin 1332 varmaan. Joo, se oli se. Minä jatkan tämän kanssa ja jatkakaa te jotain muuta. Nähdään taas, hei hei.